Ei vaan. Jore Reunanen tässä taas. Justiinsa. Joo. Nythän meidän pitäisi melkein alkaa jo miettimään, että onko se Pirtu nyt tuonut sulle tuloksia sitten. Onko se auttanut? Kyllä se tähän selkäkipu auttoi tosi hyvin, mutta... No niin, mä arvasin. Mutta migreeni iski sitten ihan järjetön kipu ollut viikon ajan. Aha. Semmoinen sahalaita kulkee täällä. Oliko se moottorisaha vai semmoinen pokasahalaita? Kyllä se jos... Ne on muuten, ne partnerit oli hienoja ennen vanhaa ne moottorisahat. Mulla on kolme semmoista autotallissa tallissa. Semmoisen partnerissa. Vetämällä käyntiin, jos tartti moottorista koskaan. Kaikki tosta vaan kun narusta nykäisin, niin lähti käyntiin. Niin että nyt se on muuttunut sitten niin migreeniksi. Niin että saisiko tähän jotain? Eikö niitä ole semmosia lääkkeitä? Äläpä tuota keskeytä mua, kun mä puhun tässä nyt. Kun, kato, kun mä oon tässä lääkäri ja sä oot potilas, niin älä hättäile. Niin. Ja musta näyttää paperitten mukaan, että tuolla alkaa tuo sairausloman määrä pikkuhiljaa riittää sulle. Että kato, sinähän voi olla, että ne ei töissä sua enää. Mennäpä kattoo sitä sun päätä. Käyt sinne tähän. Käyt sinne siihen. Ei se siellä korvassa kyllä ole. Niin, mutta sieltä näkee päähän kuitenkin, että siellä ei ole yhtään mitään. Ei vaan. Ei, se on ihan tyhjä. Se on nyt melkein, että aurinkolasit. Katsokko, se ei tahdo valoa kestää. Kokeenko Joo. Mutta kyllä se 2 viikkoa jotenkin tuntuisi tässä vaiheessa hyvältä, kun meillä on hirveä ressi siellä reskontrassa. Muistatko mä puhuin, että ne keripiirit tuli raskaan, niin 35 poikasta tuli nyt. Joo. Otakko muutaman? No, lapsille tietysti voisi. Täällä mulla on laatikossa valmiina, niin sai sun taskuun. Sun taskuun sinne muutamaan näitä Älä katso, että ne ei karkaa siellä. Joo. Niin saisiko se 2 viikkoa kuitenkin? Joo, kyllä tästä 2 viikkoa tullut. Nää hirveästi vilistää täällä. Niin ne tekee. Ne on vähän semmosia vilipelttejä. No kiitos. Joo, palaat.